Tarina alkaa siitä, kun agentti ja sen apurit yrittivät valloittaa Oulua viime vuoden lokakuun puolella. Mutta sitten tapahtui eräs jännä juttu. Nimittäin kun agentti oli käskyttämässä apureitaan tuhoamaan Oulua, niin yhtäkkiä tuli pelastajat Hirvosen Jaska ja Pertti Pääniska, Nintsu-tiimistä mahtavat kaverus. No taistelu kävi kuumana. Oli agenttia, oli Perttiä ja Jaskaa sekä apurit. Mutta sitten tapahtui järjetön isku ja agentin apurit tuhoutuivat ja pelastajat kuolivat. Agentti joutui lähtemään maan alle suunnittelemaan kostoa. Elikkäs Oulu sai helpottua, mutta ei sentään loputtomia. Sen taistelun jälkeen agentin salaisessa piilopaikassa omassa pesässä. Agentti nousee ylös maasta. Hän oli levännyt ja pohtinut strategioita, miten voisi valloittaa Oulu. Mutta sitten agentti hoksasi, että löytyisikö hän kirjasta mitään. Kakkakökkere katu kakkosessa. Jahas, en tiedä, että kuka keksi, mutta siellä on se salkku. Ja sieltä salkusta saan sen voiman, jolla voin valloittaa tämän koko Oulun! No niin, tervetuloa Jonnen radioyhteyteen! Tiedätte yhden huikean kämppiksen Jonnen ja toisen ääliökämppiksen nimeltä Janne. Janne on vähän ääliötyyppi, kun ei älyä mitä sille sanotaan. Ketä täällä haukut ääliksi? Aloitin tän tarinan niin kuin sovittiin. Ei me kyllä mitään tällaista sovittu. No haluatko pistän yhteyden kiinni, niin kukaan voi kuulla meidän puheita, hä? Ei, mutta sä et hauku mua ääliksi, onko selvä? Tönkkö? Joo, ei tarvi suuttua, äiti. Nyt meni viimeisempi sanoi. Haluatko se lättiin vai ei? Ei, en halua, se oli vaan vitsi. Ei, älähän nyt katki tää yhteys. Piip, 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 piip. Hallouta. Pystykö sinulle avaamaan huoneen ove? Mulla ei avaamis jonnekin.
Moi Janne. Joo, voi mä tulla avaa, mut missä sun avaimet on? Jääkö ne tänne huoneeseen vai kusetakö nää mua? Ei kuseta. Jäi huoneeseen kouluun tai jonnekin, en tiedä missä no. Juu, no mä tuun aukasee. Joo, tule vaan. Mennä siellä. Kaivun. Ai joo. Let's go. Let's go. Täällä mitä täällä pesetä. Oh. Jummiju. Tervetuloa matalaan majaamme ystävää, hyvä. Miten sulla meni koulupäivä? No, mua kiusattiin taas. Yllätys. No voi harmi. Bileet täällä on. Jee, boy! Pelataan Minecraftia. Tämä kodi ei ole enää niin hyvä peli. Tämä Minecraft on nykyään aivan loistava peli. Parempi kuin kodi. Hei Uno, haluatko olla kahvia? En kiitos. Haukku mua Uunoksi. No ei sit. No pistetään vähän musaa, kato kun täällä on bileet. Jee! Yeah! Pelataan Minecraftia. Au! Nyt sattu. Taas täällä on tämmönen siivo. Kohta voi talomies heittää meidät pihalle. Sitten on mukava. Kippikai jee. Yksi. Mua on kiksattu. Missä volume? Nyt on täysillä. Pannaan bassoakin vähän ja... Mitä mua haanattu? Pienemmälle vähän. Ei se. Täällä on pippileet. Mitä hemmet? Menikö se kaappiin? Voi. Ei se voi olla tosissaan. Ensin se tuli koulusta, valitteli, että... mutta nyt se sitten meni sinne. Jee! Pelataan Minecraftia! Kuka uskaltaa? Posteista pyyvältä! Okei, kiitos, hei. Kuka se ristopylväs on? Miksi? Miksi postilinen toi mulle tämmösen? Jaa, täällä on joku kirje. Onko tää ristopylvältä? Ei jaa. Avaa oma sun Entertainment Network-tili. Mitä kusetuskirje? Tämäkin on. Kuka se ristopylväs on? Mä en oikeesti tiedä. Tänne, ne on mun. Jan nyt ulos sieltä! Mä tarvin ne Fortnite-tunnukset, mä pystyn pelaa Fortnitea! Nyt anna tänne ne. Ole hyvä. Mä ikinä mene enää tonne kaappiin, mä nyt pelaa sitä Fortnitea. Miks tämä oikeesti tämä lakara pitää olla aina eessä? Mikä idea? Nyt täältä ne. Fortnitein. Koodi. Sitten kun kaikki pitää olla tiellä. Ei Minecraftia. YKK4567. No niin, vihdoin ollaan täällä Fortnitein ilmeisen maailmassa. Pistetään volat isommalle kaakkoja. Yes! Wuu! Fortnite is the best. Kuka se on kuputtaa? No niin, ne pelit kiinni, musiikit pois ja siivoamme! Hyvä, selvä! Joo! Kato, kuka sieltä tulee! Vittu, näet rumaa! Meidän pitäis hakata tulee. Niinpä! No niin, hyvää huomenta, eiköhän aloiteta tuntia. Mikäs hiphop-huppari rankkari poikasen sieltä tulee? Tulehan kuuntelemaan luentoa. Oppilaat ovat täysiä juntteja, opettajat ja täysiä idiootteja. Anteeksi tuosta. Hyvät herrat ja hyvät naiset. Nyt käydään läpi päivän aikataulu. Nimittäin aamupäivällä kello 10 eteenpäin käsitellään oppilaat ovat täysiä idiootteja. Idiootteja.
ja iltapäivästä opettajat ovat täysiä juntteja! Ajatelkaa juntteja! Anteeksi tästä, tää on niin hauskaa! Wow. Eikö täällä ole mitään tekemistä? Mä kyllä lähden kotiin, jos tämä sama ralli jatkuu. Niin mäkin. Miksi oppilaat on idiootteja? Mitä idiootti oppilaat tekevät? No ne heittelevät tuoleja ympäri luokkaa ja huutavat ja mölisevät niinku pikkukakarat. Okei, jatketaan nyt tuntia. Ei me opino perseelleen. Joo. Kiitos, kiitos. Oppilaat ovat idiootteja myös sen takia, että ne haukkuvat meitä opettajia tyhmiksi, laiskoiksi, rumiksi, saamattomiksi ja läskeiksi. Miksi? Jonne, kerro meille. Koska me ollaan parempia kuin te ylemmällä tasolla. Et voi olla tosissas. Kyllä näin on. Liian haastava kysymys. Täytyy tutkia syvempää. Herra ja herra opettaja, onko tää kuin Tivoli vai koulu? Mitä te teette? Mietin, missä maassa tää pöytä on tehty. Tämä on tehty Kiinassa. Ihan mahtava, aivan loistava. Onko sä kunnossa? Joo, oon mä. Älä nyt oo mikään pikkuvauva. Nouse nyt ylös sieltä. Antakaa mun tutkia asioita rauhassa. Joo, mut me halutaan opiskella. Te ärsytätte mua. Mä alan sekoaa täällä. Opeta Unu tämä lintsa koulusta. Eikä mä kestä enää! Ai niin, yksi juttu. Mun pitää lähteä kämpille tiskaa astiat tai... Niin, tiskaa astiat. Lähtekää te veke ja jatketaan huomenna ihan sama. Joo. Kuuma, kuuma. Hittoa haisee. Ei haise. En minä tiedä yhtään. Se vaan siellä... Se vaan lähti karkuun. Tuohan se haukoo henkeä pussiin. Mennäänkö tänne? Opettaja, mitä ne teette? Häipykää! Antakaa mulle rauhassa! Eikö mä haluun tietää, että mikä sulla nyt on? Eikö täällä saa opettajatkaan olla rauhassa? Ei me sua kiusata. Me vaan haluamme tietää, mikä sulla on. Mulle tulee hengen ahistus. Te teette mulle liian vaikeita kysymyksiä. Häipykää! No, aivan sama. Jatketaan huomioon. Nyt on opettaja, kun on yhtään mitään. Mennäänkö kotiin? Joo. Jes, kotia. Jes. Pelaa Fortnite ja Minecraft. Yes. Sä se opettaa siitä kirjasta. Mistä kirjasta puhut? En oo. Kuka sinä olet? Minä olen agentti. Ja sä olet... Ja sun yhdessä kirjassa oli sun nimi. En tiedä, mistä kirjasta puhut. Mutta kirjauka näyttää, missä on tämmönen maaginen salkku. Niin että voitko antaa sen nimi? En. Se on varmassa paikassa. En anna sulle. En.
Saatana paskat! Kerro missä sä oot! En kerro! Kerro tai sun, tämä tuo sun persiään! Okei, päästä irti! Se on varmassa tallessa täällä rakennuksessa. Oota hetki. Se on täällä rakennuksessa, missä Janne ja Jonne asuvat. Annoin heille sen, koska en uskaltanut itse pitää sitä. Kiitos, Mäntti. Hei, siellä jäi vielä huoneen numero ja kerros piirtämättä. Mistä mä löydän Jonnen ja Junnen? Anteeksi. Satutko tietää, missä Janne ja Jonne asuu? Kerro 103, huone 103. Nyt miten mun selkä oikein jaksaa noin pitkiä portaita kävellä? Otat vähän muumilimuokkaa, niin kyllä se siit. Kiitos vinkistä, mut kyllä mä pärjään pelkällä veelläkin. Suuret portaat odottavat sinua. Vierit ne alas sieltä. Kiitos neuvosta. Se talomies ei näköjään huijannutkaan. Nuo on kyllä suuret portat. Ei muuta kuin nyt mentiin ja vauhdilla. Jaksa. Painaa. Kohta ollaan vain. Ei laiskaan. Eikö hommakin on siellä? Yes. Aivan samaa. Menkö vaan, moi kiinnosta koko tyhmä Janne. Ihan koko jätkä ihan vajaakki, ihan oikeesti. Ei jumanauta, ootko sä noin vajaakki? Nyt käyt hakemassa sen Jannen takaa. Agentti vei sen. En tiedä mitä se Jannelle tekee, mut mua ei kiinnosta oikeesti. Etkö tiedä? Jos et käy, niin tuun ja vien sulta kaikki manit pois. En halua! En käy! Mä en halua sitä Jannea tänne enää. Oikeesti, usko jo! Sulla on kaksi vaihtoehtoa. Ei tule, äiti! Kun Jannen pelastan, tai köyhäksi tulo. Saat valita. En tule! Laita partioon! Ei mun mielestä! Aina saa edistä mun peliä! On kaksi vaihtoehtoa. Mä haluun jättää tänne! Sulla on kaksi vaihtoehtoa. Köyhäksi tulla. Ei se sama sitten hakemansa Janne. Ei mä en halua tulla. Apua. Auttakaa. Mitä te teette?
me ollaan menossa leikkimään, eiks vaan? Joo, mennään tänne kouluun leikkimään. Ethän sä tuu sit mun kaveria Jannea? En tietenkään. No, mukavia leikkihetkiä sitten. Thanks man, sitä sammaa. No, mihinkäs me jäätiin? Joo, me kuule jäätiin siihen, että mulla on sun tää käsi, tai mun käsi kaulassa. Ja väärähän sut tonne kauas, vitu kuu! Auttakaa, helle, mihin? Janne, Janne, missä oot? Ei näy Jannea. Ei näy Jannea. Vitsi, se kehveli agentti kerkäs viiäsi jonnekin. No, minäpä soitan Penalle. Halo, Pena. Onko sä siellä? Halo, kuka siellä? Onko siellä poliisi? Ei, täällä on poliisi. Minä olen Jonne. Tää, sä oot se varas, joka pölli muuta sen 20 euroa. No en ihan varma, en ole. Se on Janne. Se on se Janne, se pölliä. Minä oon Jonne, mä oon rehti mies. Mä en oo mikään pölliä, hei. Okei, mutta missä se sun kämpit on, jos saan kysyä? No se on tässä vieressä kävelemässä. Me meinattiin mennä kauppaan tuossa äsken, niin... Annatko sille, mulla on sille hankalia asioita? Ei voi, kun se otti kämpiltä purkkaa äsken, niin se mussuttaa sitä juuri nyt, niin siitä ei saa mitään selvää, kun sillä on se purkka suus. Älä nyt kuseeta. Miksi sun pitää aina kuseettaa? Oikeesti se on tuolla niinku tuolla agentin agentti vei se äsken niinku oikeesti. Mä oon kuseessa, kun tuo talomies sanoo, että jos mä en hae Jannea takaisin, niin multa kynnytään kaikki rahat pois. Voihan valkean 20-vuotiaat, miksi sä et auttanut omaa kämppistä, vaan oot se agentin viedä sen tomppeliin? Mä oikeesti tarvii apua, mutta mä oon kohta köyhä. Mä elän kohta tuolla... Sanonko missä? Ojassa. Voisko sä tulla auttaa mua, please? Mä tarvii jeesii. No olkoon. Tulen sinne tuossa tuokiossa. Okei, kiitti. Nähdään. Moi. No niin, herätys poika. Missä mä oon? Kuka sinä oot? Mä oon tänne koulun rehtori. Kuis niin? Miksi tulen kun tänne? Ai, poika. Poika, nyt ei hosuta. Hei, lopeta! Miksi tulen kun tänne? Jälkää kyllä hoitakaa. Torpaken! Kuule, kun mä tarviin sua löytämään tämmöiseen salkun. Tiedätkö olinpa? Joo, tiedän. Mä näen sen. Joo, mä näen, että sulla on keskisormi. Joo. Kaikilla meistä löytyy. Kuule, mullakin on tässä. Mut nyt kerro, missä se salkku. Yö edelleen. Mä näen. Mullakin on, kato, kaksi. Nyt kerro, missä se on. Ovi auki! Perkeleen penikä, eikö sä tiedä, se agentti on pahamaisen pimeän puolen johtaja? En tiedä, mistä sä puhut. Se on yrittänyt valottaa ennen Oulun ja aikoo tehdä sen nyttenkin. Oi voi, mitä se tekee Jannelle? Luulenpa yhtä asiaa. Onko se salkku tallessa? On, mut miksi niin? Se on täällä. Tarun mukaan yksi soturi sai sitä niin mahtavat voimat, että Oulu on varmasti mennyttä, jos agentti saa sen käsissä. Voi harmi. Mut miten me estetään se? Meidän pitää suojella sitä kaiken keinoin. Ei varmasti anneta agentin saada sitä. Ei anneta. Mä pidän visusti tän tallessa. Täällä kaapissa. Ja laitan tämän oven kiinni. Siellä se pysyy. Agentilta turvassa. Kiinni ja lukkoon. Kyllä. Hienoa muuten. Näetkö mihin agentti vei Janne? En tiedä yhtä. Ehkä sillä on vielä jotakin toivoa. Mennään etsimään sitä. Joo!
Meille tuli muuten yksi mutka matkaa. No, mikä? No kun tuo Janne kanssa tehdään sitä kokkiohjelmaa, ja kun Janne ei ole paikalla, kun se on siellä agentin vankina, niin me voidaan tehdä sitä. Ei jummeli jummeli! Tämähän tästä vielä puuttuu. Koko kokkiohjelma peruuntuu ja koulu tuhoutuu. No sanoppa muuta. Oletko ne nyt kertoa, että missä se salkku on? En tiedä, johan mä sanoin sen sulle. Älä kuseta yhä edelleen. Mä tiedän, että se on teillä. Mä oon nähnyt sen sulla tai sillä sun kämppiksellä. En muista, että kummalla. Mutta mä tiedän, että se oli omalla kummalla teistä. Mä näkkin sen. En ole nähnyt. Haista paska. Ja äläkää kuseta. Ai saatana. Sä teet mut kyllä hulluksi, saatana. Nyt kyllä. Ja pysy paikalla. Nyt. Nyt. Jumalauta. Nyt. No niin. Ootko ne nyt kertoa? Mä sanon kaksi asiaa. Fuck you! Niin? Mitä? Niin? Jaas, nääkö karku? Oot sä moin kunnon karkuri vai? Oi et. Mä oon hyvin heikko, mutta mä suutun helposti kun suutun. Jaas, et kyllä vaikuttaa kovinkaan heikko. Mutta saatana, mut siihen loppukin muu. Mä en kehu sua enempää. Hei, mitä te teette? Hei, anteeksi sä nuori herra siinä. Satutko tuntemaan tämän Jannen? Joo, ja myös Jonnen. Joo, hyvä. Joo. Kuule, mä teen sulle heitu. Rauhoitu nytte. Tää on vaan leikkiä, mitä minä teen. Joo, tiedät, on hauska. Oi, nyt. Oi. Mutta mä teen sulle heitu. Johdotaan Jonne ja Pena kotipesääni. Täytyy löytää Jonne ja Pena. Missä sä oot? Janne, missä sä oot? Janne, missä oot? Ei näe missä Janne. Anteeksi, sattuko suhu? Ei sattu. Anna kun aidotaan sut sitä. Mitä te täällä teette? Me ollaan salapoliiseja, me etsitään noita rosvoja tältä puistosta. Okei, mutta mitä rosvoja te oikein jäljitätte? Typerys, ei me mitään jäljitetä, vaan tämä herra Jonne kusettaa sua. Mitä sä oikein kusetat mua? Mä en kuseta sua! Lopeta. Tää ei lopu selkäsaunalla! Lopeta. Ei lopu! Hei, nakatako toi Jorma ohia? Ei helvii sinne! Se kaipaa tonne kylmään kylpyyn! Enkä kaipaa! Kyllä tonne järveen! Ei, nyt sä lähdet tänne. En itsissä oikein mene. Kaveri maa. Yksi. Kaksi. Missä se on? Se on siellä agentin huoneessa. Ai niin jo. Pena, et sä voi vettä keskellä hirsiä ympäri mettää. Pena. Mun jalka. Sori Jorma, kun vietiin sut, yritettiin heittää sua tonne. Ei se haittu. Ai, mulla taas murtua jalkaa. Ouch. No mitä te melkeimmat heititte tonne johtaani? No, mulla on kotona lääkkeenä niin kaakaota ja suklaata.
En mä tykkää suklaasta enkä kaakaosta. Mutta jokainen äijä tykkää suklaasta ja kaakaosta. Niin sun kieltätöntinen tekee litran kaakaota lisää ja kilo suklaata ja lisäksi hierontaa. Ei! Hieronta kyllä kelpais. Jees. No mennäänkö sinne? Typerys! Minä soitan henkivartijalleni Yrmylle. Hän osaa kuule pitää sulle seuraa. Jaa! Jep! Kyllä! No niin. Hi, is Yrmu here? Yes, he's here, boss. Good. Could you come over here and watch the prisoner that I just kidnapped so I could get my case? Of course I can come. Good. Could you come here quickly? Yes, boss. Good. Good. See you around. See you. Bye. Bye. Jaa, katpas vaan. Yrmu tulee sieltä. Hän kuulee vahtii sua, kun mä käyn penkomassa tuota sun huoneessa. Sinä et sinne mene. Ai mitä tapahtuu? Etkö soittaa äitisi paikalle? Mä soitan poliisille. Kuule! Sä et soita poliisille tai kenellekään. Mä pengon mitä huvittaa. Onko selvä? On! Thank you for that. Kengät pois. Joo. Ai. Mene sinne. Ai. Ai. Tuolta. No niin, Pena. Nyt olisi tätä kaakaota täällä valmiina. Ei kaakaota, ei! Okei, mä laitin sen tonne. Sirotaan sun tämä jalka. Saahan sä oot kuntoosi. Pikkusen aikaa odotella tässä. Tämä paranee ihan pian. Sitten mun jää käydä etsiä se Janne meille takaisin. Niinpä. Janne on meille tärkeä. Jep. Toivottavasti se löytyy. Pimeyden oikeuksien nimissä, avatkaa tämä ovi! Kuka nää oot? Se on mä, Janne. Eikö sä tunnista mua? Eihän se edes kuulosta Jannelta. No siis mä oikeesti Janne. Ettekö sä oikeesti tunnista mua? Sä et oo mun kämppis. Häivy, ei oteta tuntemattomia tänne. No siis se on oikeesti mä. Janne, Jaesku. Heikot näkyy ne vastakka. Tai apaavia. Whatever. Mä menen oottaa niitä tonne. Mä pautan sit irsot. Atom for peace! What? I don't understand what you're talking about. Mitä täällä tapahtuu? Mikä tää paikka? Miksi kaikki näin värikästä? Eiks mä...
siis mun piti vallot, siis mä oon vallottu Oulu, miksi kaikki on tälle? Ihana agentti, sä oot niin ihana. Mennään naimisiin. Ei, ei. Mä en halua sun kanssa naimisiin, talonmies. Et sä voi tehdä tätä mulle. Et sä voi jättää mua ilman. Ihana. Miks sä oot pukannut tommosen prinsessa asuun? Ei, ei, ei! Ei! Ei, please, älä! Mä haluan sulle naimisiin. Miks sä oot pukeutunut prinsessaksi, talonmies? En halua sun kanssa olemisiin! Ei! Ihana agentti! Kyllä sä nyt haluat mun kanssa! Kyllä naimisiin mä menen! Mä haluan sinä Ei jumalauta, mikä paino. Ei. Toivottavasti en nyt suostu tulemaan ulos sieltä huoneesta. Oh, Janne, missä sä oot? Janne! Väärä ovi! Se on tuolla. Okei, mitä ne oikein teet siellä? Eikö siis tuolla oven? Okei, ei vastuu mun kysymyksiä, mutta... On kyllä. Käykää tilalla ovi, mukaan pelailee. Turpa teille siellä! Ei saatanaa. Janne! Missä se on se agentin kotipesä? Eikä sä kuseta meitä? Eikä sä tiedä, se on tuolla käsi. Eikä oo. Kyllä vain on. Älä kuseta meitä. En mä kuseta. Älä kuseta. Mennään kattoo mitä mennään. Siellä on. Mistä se Janne oikein on? Muhohoho. Kyllä te lähette agentille juman minuakin. Hei, Jorma! Mihin sä lähet nyt? Ei sä voi nyt lähteä tätä pois! Me tarvitaan sua! Ei voi olla totta mikään pelkuri. Nyt me ollaan kahdestaan täällä. Aivan sama. Janne! Onks sä täällä? Mistä on Arkku? Mitä täällä on? Onkohan Janne siellä? Jorma kertoo, että Jorma sanoi, että se on täällä, se on Janne. Janne ei ole täällä, sen kirjoit! Sinä. Juuri minä. Mene pois mun päästä. Jos liityt puolelleni, annan sulle kaiken, mitä sä ikinä haluatkaan. Mene pois mun päästä. Mä se, että sulla on vissiin jalkakipeä. Pystyn paranemaan. Älä huoli. Katso. Mä paransin sun jalan. Tuntuu paljon paremmalta. Niin kuin näetkin, voin antaa sulle kaiken, mitä haluat. Joten liity puoleeni, niin saat sen kaiken, minkä sä haluat. Mä tiedän sen. Mä näen sen susta. Mä tunnen sen. Mä tiedän, että sä haluat liittyä puoleeni. Ensiksi voi olla ennakkoluuloja. Mutta sitten lopussa se onkin palkittavaa, varsinkin kun huomaat, että kuinka palkittavaa on liittyä puoleeni. Joten liity puoleeni. Ota tästä! Mitä helvettiä? Hei! Vitsi, mikä reissu. Sanopa muuta. Meinasit oikeesti jäädä siihen manipuloitun kiinni. Se oli tosi lähellä, mutta mä pystyin estämään sen mun mielen kautta. Selvyydyttiin. Oli tossa jotain positiivista kuitenkin. No? Mulla parani jalka. No niinpä. Hei muutos.
Me ei ole katsottu kelloa. Oi vitsi, me ollaan tunnilta myöhässä. Mä en oikeasti jaksa sitä hölisevää opettajaa, joka koko ajan vaan siellä riehuu ja menemme. Se on oikeasti niin hullu. Niin on. Mut pakko kai meidän mennä tulevaisuusvaarassa, jos me saan potkut sieltä, niin ei voi muutakaan. Menoksi. Mennään. Opettaja on ihan perseestä. Jonne, mitä tämä oikein meinaa? Tämä on taidetta, etkö näe? Tämä on taidetta! Tämä ei mitään taidetta ole, tämä on rienausta! Jonne, ala mennä paikallisesi. No niin, ja hei kaikki! Meillä on täällä tänään uusi oppilas, Pönä! Tervetuloa, Pönä! Moro, moro vaan kaikki! Pöny! Hei veli, mitä sä täällä tuunat? Mä tulin tänne vähän röyrästään. No niin, tuohan istuu tänne mun viereen. Juu, mä en usko istua noiden omien poikien viereen. No niin, huomenta oppilaat ja tervetuloa tämän päivän luennolleni. Opettajat ovat täysiä juntteja ja oppilaat ovat idiootteja. Eikä taas, tää alkaa kohta mennä jo yli. Niin, opettajat ovat täysiä juntteja. Mutta miksi? Miksi opettajat ovat täysiä juntteja? Kerropa sinä taas, Jonne! Häh? Miksi sä multa kysyt aina? Kysy jotakin multa Uunolta! Ei me mitään Uunoja olla! Jonne! Täällä ei haukuta ketään! Onko selvä? Kuules, hömelöpömelö ukko. Minä haukun ketä haluan. Joudut koulun jälkeen puutteluun! Okei, kiitti! Arvostan suuresti. Kiitos, kiitos. No niin, joudut koulun jälkeen puutteluun! No niin! Miksi opettajat ovat täysiä juntteja? Pönä! Kun he huutavat oppilaille tullaan ja löytyvät pöydän alla miettimässä asioita. Aika lailla nappiin! Hyvä, Pönä! Monelta meillä loppuu koulu. Ei, älä kysy tollasta, kun ei oo mitään väliä! No, monelta alkaa ruokailu. Lopeta, mä sekoan kohta! Juu, monelta oikeesti loppuu koulu. Ei, lopettakaa oikeesti, tää mun pää räjähtää! Hei, ei mulla tehty mitään opettajaa. Jonne istu nyt alas, sun perse näkyy. Joo, anteeksi. Joudu ehkä lähteen kohta sairaslomalle. Monelta loppuu koulu, monelta alkaa ruokatauko. Mä en kestä enää. Loppupäivän tunnit on peruttu. Moikkelis vaan, meikä lähtee nyt. Entä se opettajan puhuttelu? Se on peruttu. Ei jaksa. Hei! Tiedätkö kuka se agentti, joka eilen kävi täällä ja kyseli jostain salmusta? Mitä? Tiesitkö sä, että se on pimeän puolen demoni? Hui kauhistus! Minä melkein menen laittamaan teidän katuosoitteen siihen. Voi minua pölkkypäätä! No virheestä oppii. Mut agentti ei saa sitä käsisestä sitä salkkua. Onnea ja ne etsintää. Hänellä onkin ainakin 100 tehtävää vielä rästissä tekemättä. Moikka! Ei pyrkää, kun mä en saa sitä salkkua! Hey, I have had enough. The hostage was annoying, so I left. Yrmö PS. The hostage is in a bad... Pyrkälä! Aika... Vittu ei sunnata, että mä en tiedä, kun suunnittu... Kiitos. Näin muuta vaan.
takaisin pesiin. Siellä haisee. Hyi. Joo. Ei, mulla se on paska. Hyi. Se paska sekkaa vaan. Saan salkkunikin takaisin. Me tiedetään, että agentti vei sen Janne jonnekin. Niin voisikohan se olla täällä koululla jossain? Niin joo. Sehän voi olla. Lähdetäänkö etsimään? Vallataulu. Hei, tuolla! Janne, ootko sä siellä? Janne, ota ovi! Ovi auki! Hei, se onkin auki. Se on vessa. Miten sä siellä vessassa duunaa? Agentti tuli ja kyseli kaikki. Sitten tuli yömy ja se aika oli ja sitten heitti mut tänne. Missä agentti on? En tiedä, se puhui jotakin salkusta. Oulu on mennyt, että se saa salkun käsin. Mikä salkku? Se saa salamat silmiinsä ja syöksee laaseri, jos ei se saa se salkun. Okei, aika vettää elämä. Vessan pönnyt alas. Ei. Ei. Oulu, mitä kaveri? Ei, me tässä mitään ihmeempiä. Joo. Eikö näitä pelastaa Oulu? Eikö mä pala mut? Joo, pääsen valloittamaan Oulu! Mitä te toppelit täällä tuuta? Menkää töihin sieltä! Anna se meidän salkku takaisin! Ei just, anna se tänne, tai me tullaan hakemaan se. Niin just, anna se tänne! Sillä aion valloittaa Oulu nyt! Tulkaa pimeä voima minulle! Mä vähän pohdin, millä mun tuo agentti vois tuhota. No millä? Oksallako? Ei vaiskaan, vaan tuolla Kasarvin maagisessa puistossa on semmonen New House Sticks, semmonen taikasaulu. Ei tuommoista olemassakaan! On!
Mä lukkiin kerran kirjasta, että semmonen on. Ei viisasten kirjasta, ihan maagisesta kirjasta. Mut semmonen oikeesti on. Pimeä voima! Kukaan ei voi estää minua! Siellä lukii silleen, että vain pyhdä puhdas sydäminen voi saada sen käyttöönsä sauvan. Eiköhän lähetä hakemaan sen. Mennään hakemaan sen. Mennään. Let's go! Typerykset. Tietävätkö he edes, että se sauva on vain pelkkä myytti? Missä se voi olla se sauva? Mä sanoin, ettei sitä ole olemassa. Hei, tuolla se on. Missä? Tuolla. Hei, kato, tuolla. Ei voi olla totta. Mennään äkkäse. Mä voi uskoa mun silmiä. Pidetään saa irti. Varovasti. Anna, kun mä iltan. Iltaan nyt. Kuka koskee mun sauvaani? Anteeksi, se olen minä, kuka koski. Meidän pitää pelata Oulua, tuoda tuo agentti. Niin, anteeksi. Anteeksi. Vau, mikä sauva. Lähdetään pelattamaan Oulua. Joo! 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 Älä kuole saatana nyt siihen! No, pyörtyykö se pikku prinssi siellä? Nyt te muutkin saatte maistaa pimeän maailman mahden! Se tuho on meitä! Nyt! Toinen. Wow. Mikä voima. Ei ole, oot sä kunnossa? Missä mennään? Me tuhosi agentti. Yes. Onks sä paremmin? Moi moi. Millä te tuhoisitte sen? Tälle. Yes. Nyperaketti on voitettu. Yes. Yes. Vihdoin. Mä vaan pyörin, mä otin pikku tilsi, mutta... Mis? Mitäs sitten? Hei, sulla pitäis tuolla tekstori. Kenetäköhän se mahtais olla? En tiiä. DK Palavu kysyi Tomppeleihin bileisiin, lähetäänkö? Wow! Wow! Lähetäänkö? Joo! Kyllä! Mennään! Kyllä! Pidätys! Pidetys! Paras!
kodi utoroke nazo suru. Nikupe oji kodi za kuishi nazo getu huh? Mini mchafu kwa wachafu ya ni mchafu nikioga. Nachafuwa nikichana dima pafu ya naozi. Nipe tafu siyo kafu ukichana tunashona. Raf tafu kwa matafu pafu pafu ya ni ozi. Olen Dego Balamu ja pidän teidän räppiosuuden. Eka biisi on Research Ready to Go. Yeah, kaikki on väni, jippii, tää on siistii. Okay. Oh yeah, kaikki, tää on siistii, jippii. OG right here, M plus M, Sumali, Kevin Lulu. Nipe tano, michano uku kwetu nizaliwa si mfano. Nimeteuliwa kwa kijiji mopambano. Yeah, now I feel good to be here right now. Yeah, cost if you cost, si fosi taku cost, niki nenga, si cost so bahati si jalosti. Na chana sana kwenye mechoka na mziki lipe kiti kai chini. Ushindi kila siku kila mtu ye ni kingi mini chill. Ni mwage wa MCM kwenye beat kwenye leak. Teme flow chafu kwa mabimbi utafiti kwenye Google mini Google Google Richie go Google Google speech easy verse CEO easy eti easy uka swallow. I keep it low key, nigga I'm ready for the battle. I'm the king of the agentti oli viimein kaadettu ja Oulu pelastettu. On aika kääntää uusi sivu elämässä ja astua askel eteenpäin.